Kiva, kun prinsessa kutsui meidät piknikille. Homo Luigi. Toivottavasti tekipä spagettia. Luigi, katso. Se on Bowserilta. Rakkaat putken hinkkaajat. Koopalingit ja minä olemme vallanneet sienivaltakunnan. Prinsessa on nyt pysyvä vieras yhdessä 7 Koopa-hotellistani. Haastan sinut etsimään hänet, jos pystyt. Meidän täytyy etsiä prinsessa. Ja sinun pitää auttaa meitä. Jos tarvitset ohjeita hotellien läpi pääsemiseen, lue mukana tullut ohjekirja. Näyttää aika rauhalliselta. Ulkonäkö voi pettää, kun Koopat ovat asialla. Hei, prinsessa. Miten me löydämme prinsessaa, kun sähkö on poissa? Ehkä yhdessä huoneista on katkaisija. Muistuta, että tarkistan. Hei, ongelman syy löytyi. Liikaa leivänpahtimia. Tiedät, miten sanotaan, kaikki leivänpahtimet pahtavat leipää. Tämän pitäisi toimia. Minne hän meni? Oho, onpas siellä pimeä. Toitko valoa? En. No ehkä Koopalla näe meille omansa, jos me vähän suostuttelemme häntä. Voi ei. Missähän minä olen? Olen valmiina ottamaan koppi. Hän ei tule alas. Hän on tuolla ylhäällä. Noiden pilvien läpi on vaikea nähdä. Toivottavasti pääsemme eroon niistä, jos tajuat vihjeen. Hei, mene pois pilveltäni. Tämä on taas yksi niistä päivistä. Tulepas, Luigi. Emme pelkää Koopia. Oho. Nopeasti. Aavemaista. Missä prinsessa on? Tuolla. Oh, Wendin hotelli. Ole varovainen. Kun nipistät Wendin pennejä, ne nipistävät takaisin. No ei tuo ollut kovin hankalaa, vai oliko? Hei! Tuohan on pelottavan Bowserin nauru. Katso. Nyt on näytön paikka, Luigi. Muista, siellä missä on savua. On tulta.
Kiitos teidän kahden. Voin turvallisesti hallita sienivaltakuntaa pelkäämättä kauheaa Koopa-klaania. Hehehe. Ah, Kiitokset myös sinulle.